No niin, tervehdys. Eli nyt tosiaan ollaan täällä Kööpenhaminassa ja vietetään kisaa edeltävää iltaa. Mitä ollaan tehty toisella tapaa, mitä tehtiin viime viikonlopun Kultsan kisaan, niin ei olla oikeastaan tehty kun ihan pieniä hienosäätöjä. Viime kisassa aavistuksen paineet lähti ja se hiukan vetistyi se kunto, eli tätä loppumetrejä on hiukan säädetty ja toimitaan siten, että oltaisiin paineisempia lavalla ja tällä hetkellä se näyttää juuri siltä, mitä me on haettukin. Eli aivan ihan pikkusäätöjä veden, suolan ja niin edelleen. Ei mitään, ei todellakaan isoa, koska viime viikonlopun tulos oli kuitenkin lähellä sitä, mitä me haettiinkin. Puntari on nyt sitten takana. Kisalava, kisapaikka on todella hieno. Sarjassa on 13 kilpailijaa ja ukot oli tänään jo lavalla line-upissa poseeraushousuissa, koska tämä punnitustilaisuus oli julkinen ja yleisötapahtuma. Se, miltä Toni näytti siellä ukkojen rinnalla, niin se oli mieluisaa katseltavaa. Siinä on kovia kavereita, Kivikas on huikeassa kunnossa ja pari muutakin kaveria oli ihan menestyneitä kavereita ja he näyttivätkin myös siltä, mutta kyllä Tonilla on tällä hetkellä pullat hyvin uunissa ja mielenkiinnolla odotetaan aamua, että päästään prejudgingiin ja haastaa näitä ukkoja. Mutta katsotaan, miten hommassa sitten käy ja aamulla se on todellakin se prejudging kello 10.00.